Hei tyttö, alkaako flunssa helpottaa? Ei ala. No missä ne särkylääkkeet nyt on? Seppo, kyllä sä oot melkoinen sonne. Mulla on kuumetta, mutta ei krapulaa. No varmaan molemmat. Haus kahvia. Pitäisikö mun sekin hoitaa? Ei, kun mä ajattelin, että jos joku olisi keittänyt. Jahas, meikäläisen täytyy olla Muiden pervojen sekaan juhlimaan. hyvää perunamuusia ja tervetuloa uudestaan. Jätä vaan tää muiden hoidettavaksi. Vai että ottaisit pelimiehiä vai? Ehkäpä. Ja mun on ollut sitä aika vaikea saada ketään tänne tilalle. Mutta mitäs mä nyt tämmöstä selitän sulle? Onpa olla tällaisissa siistissä sisähommissa. Onhan tuossa sohja turvekylvystä rynnittyäkin. Eli sä suostut? Mä haen sulle Essu. Seppo, mulla on sulle hyviä uutisia. Mulla on velkoja alkamatta. No, eiks joku muu vois? Hei, mulla on tunnolla työntekijän maine, enkä mä halua menettää sitä. Joo. No jos mä tuun illaksi. No, kyllähän se käy, kun et jää sitten kuppaamaan yksinäs mihinkään. Mitäs toi tarkoitti? Mä tarkoitin, että on hyvä, että täällä kaupalla on aina 2 ihmistä. Jos tulee vaikka yhtäkkiä ostosryntäys. Voi helvetti! Tervetuloa Stellassa. No mitä ihmettä se sua liikuttaa? Makit, istu vaan alas, me menen tekemään sulle iltapalaa. Mutta just me syötiin perunamuusia. Eihän nyt raavasmies pelkällä kakulla elää. Tää oikeetakin ruokaa syödä. Ai. Ja täytyy myöntää, että vanha juoppo, jonka mä muinoin löysin puskista sukkahousut repaleisena. Ja vaan aikaisin nukkuu, jos sua nukuttaa. Ai niin, mä haen sulle lakanat sun muut. Ismon salaisella nakkikastikkeella. Mennä Sepon kanssa vielä saa. Ossille! No sitä paremmalla syyllä sun pitää syödä, et etu huono olo. Ai niin, mä haen sulle puhtaan pyyhkeen. Saippua varmaan löytyy Sepolta. Mulla on vaan niitä naisten tuoksuja. Kiitos. Jep. Kyllä. Mä ajasin saunassa tän parran pois. Joo. Ja Tanja, tuus tänne, jos saan pyytää. Terve. Kultaa. Paljon. Me lähdetään taalasmaiden kanssa Teneriffalle. Kiitoksia käynnistä ja tervetuloa uudestaan. Täällä on asuntoesittely. Tervetuloa ostoksille, hyvä rouva. No täällähän palvelu pelaa. Ja haluut sä turpaas? No juttuhetki komean kauppiaan kanssa olisi ihan mukava. Jaha, tarkoittaako rouva nyt mahdollisesti minua vai tätä ystäväni Ismoa? Valita, Seppo. Mä haluaisin jutella siitä sun asuntotilanteestasi. Höpö. Varmasti ikävä Maijalla siellä Maaritin remontin keskellä. Mä ajattelin, että jos sä muuttaisit toistaiseksi mun luokse. Siis? No eihän se nyt mitenkään käy päinsä. Kodin. No ei kai.